Terve, minä olen Toni Torppa. Ja nyt katsotaan, mitä Jeesus opettaa viimeisistä päivistä ja niistä merkeistä, mitkä edeltävät hänen takaisin tuloaan. Luukkaan evankeliumissa luvussa 21 on hyvä kuvaus tästä. Ja Matteuksen evankeliumin luvun 24 kuvaus on vastaava. Ja sitten Markuksen evankeliumissa luvussa 13 on myös vastaava kuvaus. Mutta mennään nyt tätä Luukkaan evankeliumin kuvausta läpi, sillä tässä tulee hyvin minun mielestä esille se ulottuvuus, joka erottaa Jeesuksen opetuslapset ja juutalaiset, eli israelilaiset, että me tiedetään hyvin tämän Luukkaan evankeliumin perusteella, ketä Jeesus aina tarkoittaa missäkin kohdassa, kun hän puhuu. Luukkaan evankeliumin luvussa 21 jakeesta 7 alkaen. Niin he kysyivät häneltä sanoen, opettaja, milloin tämä sitten tapahtuu ja mikä on oleva merkki tämän tulemisesta? Matteuksen evankeliumin luku 24 osoittaa, että tässä viitataan viimeisiin päiviä tämän maailman ajan loppuun. Niin hän sanoi, eli Jeesus, katsokaa, ettei teitä eksytetä, sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen se ja aika on lähellä, mutta älkää menkö heidän perässään. Jeesus sanoo tässä omille opetuslapsilleen, että katsokaa, ettei teitä eksytetä. Ja nyt on huomionarvoista huomata se, että Jeesus kutsuu opetuslapsia tulla teitä sanalla tässä. Ja sanoo, että ei heitä eksytetä. Mistä heitä ei eksytetä? No siitä heidän asemastaan olla Jeesuksen seuraajia ja opetuslapsia. Ja kun kuulette sotien ja kapinan melskettä, älkää peljästäkö, sillä näiden täytyy ensin tapahtua, mutta loppu ei tule vielä heti. Sitten hän sanoi heille, kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan ja tulee suuria maanjäristyksiä, tulee ruttoa ja nälänhätää monin paikoin ja taivaalla on oleva peljättäviä näkyjä, suuria merkkejä. Joo, eli Jeesuksen takaisin tuloa edeltää tuommoiset sodat, jossa kansat nousee kansoja vastaan ja toiset valtakunnat toisiansa vastaan. Ja sitten luonnonmullistukset, maanjäristykset, tulee ruttoa. Ja tuo niin kuin viittaa semmoisiin epidemioihin ja pandemioihin. Ja varsinkin maailmanlaajuisiin. Ja nälän hätää monin paikoin. Ja taivaan oleva peljättäviä merkkejä, näkyviä suuria merkkejä. Ja näillä näillä viitataan justiinsa siihen, että juuri ennen Jeesuksen takaisin tuloa niin kuin aurinko ja kuu ja tähdet pimenee. Muuttuu vähän niin kuin vereksi. Mutta ennen tätä kaikkea he käyvät teihin käsiksi ja vainoavat teitä ja vetävät teidät synagogiin ja heittävät vankiloihin ja vievät teidät kuningasten maaherran eteen minun nimeni tähden. Tämä on tärkeä kohta, koska tässä taas Jeesus puhuu opetuslapsilleen ja kutsuu teihin sanalla, puhuttelee heitä. Ja opetuslapset joutuvat vankiloihin ja kuningasten ja maaherran eteen Jeesuksen nimen tähden. Nyt on huomionarvoista huomata se, että vain Jeesuksen opetuslapset joutuvat kärsimään Jeesuksen nimen tähden, koska he julistavat Herraa Jeesusta, että Jeesus on Herra ja kuningas. Ei israelilaiset julista tällä hetkellä, ne maalliset israelilaiset, Herraa Jeesusta. Monet, jotka väittää, että tässä viitataan Israeliin, niin tämä kohta kumoaa sen, koska israelilaiset ei kärsi Jeesuksen nimen tähden. Tämä on aivan selvä asia, että tässä viitataan, ja Jeesus puhuu omille opetuslapsille ja viittaa tässä kohdin, että Jeesuksen opetuslapsille tapahtuu tämä, mitä Jeesus tässä sanoi. Ja näin te joudutte todistamaan.
Jeesuksen opetuslapset joutuu todistamaan Herrasta Jeesuksesta, koska he kärsivät Jeesuksen nimen tähden ja heitä vainotaan Herran Jeesuksen nimen tähden. Ja sitten Jeesus sanoo, pankaa siis sydämelle, että te edeltäpäin huorinne, miten te vastaatte puolestanne, sillä minä annan teille suun ja viisauden, jota vastaan eivät ketkään teidän vastustajanne kykene asettumaan tai väittämään. Siksi kun Jeesus antaa pyhän hengen hänen opetuslapsilleen ja pyhä henki puhuu silloin, kun me joudutaan todistamaan tuommoisissa tilanteissa paikoissa. Ja pyhä henki saadaan ainoastaan Raamatun opetuksen mukaan uskosta Herraan Jeesukseen. Niin tämä kumoaa täysin sen, että tässä viitattaisiin juutalaisiin ja israelilaisiin. Siis voihan ne olla niin syntyperäisiä juutalaisia ja israelilaisia, joille Jeesus puhuu, mutta he ovat kumminkin uskossa häneen tässä, jolle hän puhuu, eli opetuslapsille, jotka on saanut uskosta Herran Jeesukseen pyhän hengen. Ja sitten se pyhä henki puhuu ja todistaa Jeesuksesta. Sitten omat vanhemmatkin ja veljet ja sukulaiset ja ystävät antavat teidät alttiiksi ja muutamia teistä tapetaan. Tässäkin Jeesus koko ajan puhuu opetuslapsille. Ja te joudutte kaikkien vihattavaksi minun nimeni tähden. Eli ennen Jeesuksen takaisintuloa Herran Jeesuksen opetuslapset joutuu kaikkien vihattavaksi Jeesuksen nimen tähden. Tämä on semmoinen merkki, joka täytyy tapahtua ennen kuin Herra Jeesus palaa takaisin. Eli kristittyjä aletaan niin kuin maailmanlaajuisesti vainoamaan Jeesuksen nimen tähden. Mutta tässä on nyt tärkeää osata erottaa se, että ketkä on sitten niin kuin oikeasti kristittyjä, ei semmoiset nimikristityt, jotka ei niin kuin todellisuudessa seuraa Herraa Jeesusta, vaan jotka vaan kuuluu jonkun niin kuin kirkkoon liittymisen kautta, niin kuin, jotka luulevat olevansa kristittyjä sillä perusteella, että he kuuluvat kirkkoon, niin ei semmoiset joudu Jeesuksen nimen tähden vainottaviksi, vaan ne, jotka todella seuraavat Herraa Jeesusta kaikessa ja elävät niin kuin Jeesusta seuraten ja ovat luopuneet näistä pakanallisista perinteistä sun muista ja elävät niin kuin alkuseurakunnan mallin mukaan, niin heitä vihataan Jeesuksen nimen tähden esimerkiksi siksi, että todelliset Jeesuksen opetuslapset, jotka ojentautuu alkuseurakunnan mallin mukaan, ei tee kompromissia maailmallisen ekumenian kanssa, jossa ruvetaan tunnustamaan eri tämmöisiä uskontojakin samaksi tieksi Jumalan luokse sun muuta. Niin siksi maailma vihaa niitä. Maailma vihaa Jeesuksen opetuslapsia siksikö he eivät tee kompromisseja niin kuin pakanuuden ja synnin kanssa ja anna hyväksyntänsä niille. Mutta hiuskarvakaan teidän päästänne katoa. Kestäväisyydellänne te voitatte omaksenne elämän. Kyllä. Ja tuommoinenhan ei ole vielä tapahtunut, tuommoinen maailmanlaajuinen kristittyjen vaino tai Jeesuksen opetuslasten vaino Jeesuksen nimen tähden. Mutta nuo kohdat niin kuin osoittaa täysin selvästi sen, että Jeesus puhuu tuossa opetuslapsilleen. Ja sitten hän sanoo, jakessa 20, mutta kun te näette Jerusalemin sotajoukkueen ympäröimänä, silloin tietäkää, että sen hävitys on lähellä. Tässäkin Jeesus puhuu vielä opetuslapsille. Silloin ne, jotka Juudassa ovat paetkoon vuorilla ja jotka ovat kaupungissa, lähteköt sieltä pois ja jotka maalla ovat, älköt sinne menkö. Sillä ne ovat kostonpäiviä, että kaikki täyttyisi, mikä kirjoitettu on. Voi raskaata ja imettäväisiä niinä päivinä, sillä suuri on hätä oleva maan päällä ja viha tätä kansaa vastaan. Nyt meidän pitää ymmärtää, että Jeesus viittaa tässä niin kuin Jerusalemiin ja israelilaisiin. Eli näillä viimeisinä päivinä on oleva niin kuin suuri viha tätä kansaa vastaan, eli Israelia vastaan. Silloin on maailmanlaajuinen viha Jeesuksen nimen tähden, Jeesuksen opetuslapsia vastaan, mutta silloin on myös suuri viha juutalaisia, eli Israelin kansaa vastaan, Jerusalemia vastaan, kun Jerusalem on sotajoukkueen ympäröimänä. Ja he kaatuvat miekan terään ja heidät viedään vangiksi kaikkien kansojen sekaan ja Jerusalem oleva pakanain tallattavana, kunnes pakanan ajat täyttyvät. Tässä kohdassa jakeessa 24 Jeesus viittaa nyt juutalaisiin, eli israelilaisiin,
kun hän sanoo, että ja he, eli hän puhuu heistä he-sanalla, kun silloin kun hän puhuu opetuslapsille tai opetuslapsista, niin hän käyttää te, teidät-sanaa. Eli he kaatuvat miekan terään ja heidät viedään vangiksi kaikkien kansojen sekaan. Eli viimeisinä päivinä ennen Jeesuksen takaisintuloa kaikki pakanakansat kokoontuu niin kuin Jerusalemin ympärille ja osa juutalaisia viedään uudestaan pakkosiirtolaisuuteen niin kuin pakanakansojen sekaan. Semmoinenhan on jo tapahtunut, että juutalaiset vietiin sinne ja sitten heitä on palannut sillä takaisin. Mutta Raamatun mukaan se tapahtuu vielä uudestaankin, että viedään osa pakkosiirtolaisuuteen pakanoiden sekaan viimeisinä päivinä. Ja on olevan merkit auringossa ja kuussa ja tähdistä ja ahdistus kansoilla maan päällä ja epätoivo, kun meri ja aallot paavat. Ja ihmiset menehtyvät peletessä ja odottaessa sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, sillä taivasten voimat järkkyvät. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvissä suurella voimalla ja kirkkaudella. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Ja tässä taas Jeesus puhuu opetuslapsille, kun sanoo, että teidän vapautuksenne on lähellä, kun nämä alkavat tapahtua. Eli Jeesuksen mukaan opetuslapset tulevat näkemään nuo kaikki tapahtumat, eli heitä ei temmata pois maailmasta ennen kuin nuo kaikki on tapahtunut. Jeesuksen opetuslapset näkee sen, kun Israelin on sotajoukkueen ympäröimänä osa sitä kansasta viedään takaisin niin kuin pakkosiirtolaisuuteen, pakanakansojen sekaan, ja sitten nuo kaikki merkit. Jeesus kertoo näistä merkkeistä, koska ne on aikojen merkkejä meille, että milloin me tiedetään, että mikä aika on menossa. Ja silloin meidän pitää näiden merkkien perusteella rohkaista itsemme ja nostaa päämme, koska meidän vapautuksemme on lähellä. Herran Jeesuksen paluu on silloin lähellä. Ne on tärkeitä merkkejä. Ja ne on tarkoitettu Herran Jeesuksen opetuslapsille, koska me olemme silloin kaikki maan päällä vielä. Tempaus ei tapahdu ennen näiden asioiden tapahtumista. Sitten Biblia kertoo Sakarian kirjassa, luvussa 12 näin. Tämä on Herran sanan kuorma Israelista. Herra, joka taivaat venyttää ja maan perustaa ja tekee ihmisen hengen hänessä, sanoo, katso, minä tahdon Jerusalemin tehdä unimalliksi kaikille kansoille siinä ympärillä. Sillä sen pitää myös Juudaa kohtaamaan, kuin Jerusalemme piiritetään. Ja sillä ajalla tahdon minä Jerusalemin tehdä kaikille kansoille kuormakiveksi. Niin monta kuin ne häntä siirtää tahtovat pitää itsensä siihen rikki repimän, sillä kaikki pakanat maan päällä kokoontuvat häntä vastaan. Eli tässä kerrotaan tuosta samasta asiasta, että viimeisinä päivinä kaikki pakanakansat maan päällä kokoontuvat niin kuin piirittämään Israelia ja haluavat siirtää häntä. Ne tahtoo niin kuin jakaa Jerusalemin ja siirtää sieltä osan pakkosiirtolaisuuteen. Ja he onnistuvatkin siinä hetkeksi. Joelin kirja luvussa 3. Sillä katso niinä päivinä siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon. Minä kokoan kaikki pakanakansat, vien alas Joosafatin laakson ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa. Kansan ja perintöosan Israelin tähden. Sillä he ovat hajottaneet sen pakanakansain sekään, ovat jakaneet minun maani ja heittäneet minun kansastani arpaa, ovat antaneet pojan porttoa vastaan sekä myyneet tytön viinistä, jonka ovat juoneet. Niin tässä sanotaan selkeästi, että sitten kun nuo pakanakansat niin kuin hyökkää Israelia vastaan viimeisinä päivinä, niin Jumala haluaa niin kuin käydä oikeutta heitä vastaan, sillä he ovat hajottaneet niin kuin Israelin kansan pakanakansain sekaan, ovat vieneet osan sitä takaisin pakkosiirtolaisuuteen ja jakaneet niin kuin Jumalan maan, Jerusalemin maan. Kun psalmissa sanotaan, että Jerusalem on niin kuin kaupunki, joka kuuluu yhteen, se on yksi, sitä ei saa jakaa. Ja jokainen, joka osallistuu Jerusalemin jakamiseen, niin on kapinassa Jumalaa vastaan ja Jumala niin kuin kostaa jokaiselle, joka osallistuu Jerusalemin jakamiseen. Ja pakanat tulee niin tekemään, ja sen takia Jumala käy niitä vastaan viimeisinä päivinä. Ja Sakarian kirjassa luvussa 14 sanotaan tästä tarkemmasti. Katso, Herran päivä on tuleva, ja silloin
Tuleva ja sinun saalisi jaetaan sinun keskelläsi. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Kaupunki valloitetaan, talot ryöstetään, naiset raiskataan ja puoli kaupunkia lähtee pakkosiirtolaisuuteen. Mutta jäljelle jäävää kansaa ei hävitetä kaupungista. Tässä se sanotaan suoraan, että just silloin viimeisinä päivinä niin Jerusalem valloitetaan ja sieltä viedään puoli kaupunkia niin kuin israelilaisia pakkosiirtolaisuuteen, mutta sitten puolet Israelista jää sinne kaupunkiin. Eli tämä tulee tapahtumaan vielä uudestaan tulevaisuudessa. Tämä ei ole vielä tapahtunut. Ja tässä sitten ilmestyskirja kertoo luvussa 11 tästä samasta. Mutta temppelin ulkopuolella olevaa esikartanoa erota pois, äläkä sitä mitta, sillä se on annettu pakanakansoille ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta, eli 3,5 vuotta. Eli 3,5 vuodeksi nuo pakanat saa niin kuin tallata Jerusalemia sen jälkeen, kun Jerusalem jaetaan ja sieltä viedään puolet juutalaisia pakkosiirtolaisuuteen. Nämä kaikki kohdat kertovat samasta asiasta ja samasta kohdasta. Tästä Luukas 21 luvussa, tämä jae 24. He kaatuvat miekanteren ja heidät viedään vangeiksi kaikkien kansojen sekaan. Ja Jerusalem on oleva pakanan tallattavana, kunnes pakanan ajat täyttyvät. Eli pakana tallaa tätä Jerusalemia tämän 42 kuukautta. Ja sen jälkeen pakanoiden ajat täyttyvät, kun Herra Jeesus palaa takaisin. Ja tuossa tuon 3,5 niin kuin vuoden aikana 2/3 juutalaisia kuolee. Ja se viimeinen kolmannes, joka niistä on jäänyt jäljelle, niin se menee itsensä ja katsoo hänen, jotka he ovat ristiinnaulinneet ja huutavat Herraa Jeesusta avuksi. Ja silloin kun se juutalaisen kansan jäännös, joka on silloin jäljellä, se kääntyy uskomaan Herran Jeesuksen uuden liiton järjestyksen mukaan. Ja heidät liitetään Jumalan uuden liiton seurakuntaan, Israelin seurakuntaan, johon jokainen Herran Jeesuksen uskova kuuluu. Niin silloin Herra Jeesus palaa takaisin. Ja siitä kertoo sitten tuo Sakaria 14.3. Ja Herra on lähtevä liikkeelle ja sotiva näitä pakanoita vastaan niin kuin sotimispäivänä, taistelun päivänä. Ja Jeesus palaa öljymällä. Hänen jalkansa seisovat sinä päivänä öljymällä, joka on Jerusalemin edustalla itä kohti. Ja öljymökin halkeaa kahtia idästä länteen hyvin suureksi laaksoksi. Toinen puoli mäkeä siirtyy pohjaan ja toinen puoli eteenpäin. Ja sitten ne juutalaiset, jotka on kääntynyt huutamaan Herraa Jeesusta avuksi ja liittynyt uuden liiton seurakuntaan. Ja te pakenitte minun mäkieni välisen laakson, sillä minun mäkien välinen laakso ulottuu Asaalin asti. Te pakenitte niin kuin pakenitte maan järjestystä Ussian juureen kuninkaan päivinä. Ja Herra minun Jumalani tulee ja kaikki pyhät sinun kanssasi. No ketä nämä kaikki pyhät, jotka tulee Jeesuksen kanssa sitten on? Joku sanoo, että se on uuden liiton seurakunta. Mutta se ei ole uuden liiton seurakunta, koska kun Jeesus tulee, niin uuden liiton seurakunta temmataan Jeesusta niin kuin Herraa vastaan pilviin. Ja nämä, jotka tässä pakenee, nämä juutalaiset, niin ne liittyy uuden liiton seurakuntaan justiinsa silloin, kun ne kääntyi huutamaan tämä viimeinen Israelin jäännös huutaa Herra Jeesusta avusta, niin he kuuluu uuden liiton seurakuntaan. He ovat kans mukana tempauksessa. Tempauksessa sitten, joka tapahtuu justiinsa tässä tämän saman niin kuin, kohdan niin kuin yhteydessä. Sillä, että he aluksi pakenee ja sitten heidät temmataan Jeesusta niin kuin pilviin vastaan, kun Jeesus tulee niin kuin takaisin. Mutta Jeesuksen kanssa niin kuin sieltä taivaasta tulee Jeesuksen niin kuin sotajoukko. Niin kuin ilmestyskirja 19 sanoo, ja minä näin taivaan auenina ja katson valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan, nimi on uskollinen ja totinen, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit, ja hänen päässään oli monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään verenkastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumala,
sana. Häntä seurasivat ratsastaen valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuna valkeaan ja puhtaaseen pellava vaatteeseen. Ja tässä nämä taivaan sotajoukot seuraa niinkö Jeesusta, joka on tuo Jumalan sana, joka palaa silloin Herran päivänä, kun Israelin kansan jäännös on kääntynyt uskomaan Herran Jeesukseen. Niin nämä taivaan sotajoukot ei ole Uuden liiton seurakunta, vaan ne on Herran enkeleitä. Niin kuin toinen Tessalonikaskirja sanoo, ja hän antaa teille, joita ahdistetaan levon yhdessä meidän kanssamme, kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa. Tulen liekissä ja kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkö ole kuulijansa meidän Herramme Jeesuksen evankeliumille. Eli kyse on enkeleistä. Sitten Markuksen evankeliumi luku 8. Sillä joka häpeää minua ja minun sanojani tässä avionrikkojassa ja syntisessä sukupolvessa, sitä myös ihmisen poika on häpeävä, kun hän tulee isänsä kirkkaudessa pyhien enkelien kanssa. Matteus luku 16 ja 25. Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessa ja kaikki enkelit hänen kanssaan. Luukas, sillä joka häpeää minua ja minun sanojani, niin sitä ihmisen poika on häpeävä, kun hän tulee omassa ja isänsä pyhän enkelin kirkkaudessa. Eli Jeesus palaa taivaallisen sotajoukon pyhien enkelien kanssa silloin, kun tapahtuu tempaus. Kun seurakunta sitä temmataan Jeesusta ja näitä enkeliä vastaan. Ja itse asiassa nämä enkelit hän kerää sen seurakunnan, niin kuin Jumalan omat eri puolilta maailmaa. Se on se tempaus, kun nämä enkelit, jotka tulevat Jeesuksen kanssa, keräävät niin kuin Jumalan omat ja sillä lailla tempaavat heidät Jeesusta vastaan. Ja se tapahtuu silloin, kun Jeesus justiinsa palaa tänne Öljymäelle Raamatun mukaan. Uuden liiton seurakuntakin sitten siirtyy Jeesuksen kanssa nimenomaan tänne Jerusalemiin, jossa sitten eletään se 1000 vuotta Herran Jeesuksen kanssa. Kun tämä ensimmäinen elämän ylösnousemus on tapahtunut, joka on sama asia kuin tempaus Herraa Jeesusta vastaan, kun kaikki niin kuin Jumalassa kuolleet nousevat ylös ensin ja sitten ne, jotka on maan päällä jäljellä, niin temmataan Herraa Jeesusta vastaan. Ja he siirtyy kaikki tänne Jerusalemiin. Saattaa olla niin, että se seurakunta odottaa silloin pilvissä niin kauan kuin Jeesus tuhoaa antikristuksen joukot tuolla Jerusalemissa, kun hän tulee tuonne palaa Öljymäelle. Että seurakunta vähän niin kuin odottaa turvassa siellä pilvissä sen aikaa, kun Jeesus kostaa kaikille pakanoille. Ja sitten seurakunta laskeutuu Herran kanssa tuonne Jerusalemiin, jossa eletään 1000 vuotta Herran Jeesuksen niin kuin kanssa rauhan aikaa, ja saatana on silloin sidottuna sen 1000 vuotta. Ja sen jälkeen saatana pääsetään vankeudesta vähäksi aikaa. Ja sitten Jumala tuhoaa saatanan lopullisesti ja luo uuden taivaan, uuden maan, johon uusi Jerusalem laskeutuu isän luota 3. taivaasta. Ja siellä sitten Jumalan kansa elää iänkaikkisesti. No niin, tässä oli nyt tämänkertainen jakso. Siunasta kaikille Herran Jeesuksen nimessä.